No niin, hei, tervetuloa tämän videosarjan viimeiseen jaksoon. Ja tämän jakson aiheena on ää, haasteiden kohtaaminen. Ja tämä tuntuu, että on niin kuin äärimmäisen tärkeä osa, osa tätä kaikkea, koska yleensä kun me tietyllä tavalla yhdistetään siihen niin kuin mitä me halutaan, olkoon se joku meidän unelma tai joku semmoinen inspiroiva ajatus tai olkoon se se meidän niin kuin potentiaali, mikä me tunnetaan, niin meidän odotukset on niin korkealla monesti sen suhteen, että millaista se tulee olemaan. Ja todellisuus on monesti sitä, että, että kun me nimenomaan kuljetaan sitä kohti, mitä me halutaan, niin Meissä nousee tosi paljon ää, myös semmoisia hankalempia asioita esille. Olkoon se sitten niin pelkoja, epävarmuuksia tai monesti se on joko, joko niin sisäisiä haasteita ää, tai sitten. Niin se voi ilmetä myös ulkoisten haasteiden muodossa. et se ei olekaan niin helppoa, mitä me ehkä kuviteltiin. Ja et sinne tulee olemaan paljon semmoisia käytännön haasteita, mikä, niin kun, mikä niissä meidän odotuksissa ei ollut mukana. <lopuhu> ää, ja, tota, ja niin usein tavallaan se ero siinä odotusten ja todellisuuden välillä... Ää, aiheuttaa sen tietyn shokin ja säikähdyksen, että et me lakataan kulkemasta kohti sitä, mikä meille tuntuu tärkeältä, mikä meille tuntuu kutsuvalta. Ja niin me herkästi tietyllä tavalla jätetään kulkematta sitä meidän tarkoituksellista elämää, koska me odotetaan tietyllä tavalla itseltämme liikaa. Tämä on selkeästi itsellekin ehkä semmoisia isoimpia oivalluksia tässä viime aikoina ja oikeastaan vaikka tämän videosarjan tekemiseenkin liittyen, että, että se ei oo, että se, että mä teen itselleni jotain tosi tärkeää projektia tai, muuta, niin se ei tarkoita, että se on helppoa, vaan, vaan että siellä nousee paljon, paljon haasteita, Konkreettisesti tämä onkin paljon vaikeampaa tai hitaampaa, mitä mä ikinä osaisin kuvitella. Ja kaupan päälleksi on niin kuin häpeää nousee epävarmuutta ynnä muuta. Et se, on, se on ollut semmoinen niin kuin shokki ja tuntunut itselläkin tässä, että mä haluan luovuttaa niin kuin tämän prosessin aikana aika monta kertaa. Mutta jollain tavalla se on myös ää, Mä jotenkin tiedostanut sen, että hei, että tämä on ehkä osa tätä matkaa, että, että, että tuntuu siltä, että mä haluan luovuttaa. Ää, ja mä en ole niinkään ottanut sitä ehkä liian vakavasti tietyllä tavalla. Mutta se mitä mä oon huomannut, että meidän tarvii vähän niin kuin valmistautua siihen, että, että mitenkä me pystytään ottamaan vastaan niitä haasteita mitä väistämättä tulee. Ja mä koen, että, että, meille ihmiselle se numero yksi asia on, että me löytäis ihmisiä, kenen kanssa me jollain tavalla pystyttäisiin jakaa sitä meidän omaa matkaa. Olkoon se sitten joku perheenjäsen, ää, ystävä tai vaikka valmentaja tai mentori. Mutta joku ihminen, tai ihmisiä, joiden kanssa pystyy jakamaan sitä omaa matkaa, jakaa niitä sisäisiä haasteita ja jakaa myös niitä ulkoisia haasteita. Ja nimenomaan voi olla monta eri ihmistä. Et jotkut ihmiset on vaikka parempia tukemaan niissä niin kuin, ulkoisissa haasteissa, että mitenkä näitä ratkaistaan. Ja joku toinen ihminen on sitten taas... Niin kuin, vahvempi semmoisessa sisäisen maailman tukemisessa. Niin sen takia mä haluisinkin, että et sä voisit kysyä itseltäsi, että ketä ihmisiä sä voisit ottaa mukaan tähän sun matkalle? Ketkä ihmiset vois tukea tätä sun polkua? Ja vaikka sä et vielä tietäisi niin tarkasti, että kuka ihminen pystyisi tukemaan sua, niin sä voit kysyä sitä, että, että, millaista tukea sä todennäköisesti tarvit tässä matkan aikana. Mihinkä tarpeisiin sä tarvit tukea. Ja sitä kautta on paljon helpompi lähteä tietyllä tavalla etsimään ja niin tutkimaan, että mistä, mistä mä löytäisin semmoisen ihmisen, joka voisi tukea tässä mun, mun polulla, tässä mun tarkoituksen matkalla. Ja joo, tämä on varmaan itse asiassa se ydin, mitä mä haluan jakaa tässä viimeisessä videossa. Eli just se, että me ei olla yksin täällä maailmassa. Ja itse asiassa me ei pärjätä yksin täällä maailmassa. Ja varsinkin silloin, kun lähtee luomaan sitä omaa elämää tosi semmoisesta jotenkin aidosta ja uniikista ja haavoittuvaisesta ja voimakkaasta paikasta, niin se on monesti semmoinen, se ilmenee tietyllä tavalla niin, että se on, saattaa olla poikkeavaa semmoisesta perusnormaalista. Että se onkin jotain vähän erilaista, se on jotain uutta, ja, ja silloin meidän tarvii just niin miettiä, että miten me pystytään ympäröidä itseämme semmosilla ihmisillä, tai että olisi ainakin yksi ihminen, joka pystyisi tukemaan siinä, ää, siinä niin uuden erilaisen luomisessa. Hei, kiitos sulle tämän videon katsomisesta, ja, ja ehkä sä oot katsonut myös muita videoita tässä videosarjan aikana. Ähä, joo, tämä on ollut itselle ainakin äärimmäisen opettavainen matka luoda tätä ja äärimmäisen haastava matka luoda tätä. Ja, ja nimenomaan se odotukset BS-todellisuus on ollut tosi erilaista, että on ollut paljon haastavampaa ja nostanut paljon, paljon vaikeita tunteita, mutta tämä on tuonut semmoista tosi syvää merkityksellisyyden tunnetta luoda tätä ja kohdata niitä vaikeita tunteita. Ja, ja tämä on vaatinut myös sitä, että mä nojaudun enemmän muihin ihmisiin ja kysyn apua. Ja, ja tota, joo, niin, olen niin, niin, kiitollinen itselleni myös, että, että, olen vielä tässä näin. Ja, ja joo, haluan toivottaa sulle tosi antoisaa matkaa. Ja paljon lempeyttä ja armollisuutta tässä kaikessa. Ja vielä haluan viimeisin kerran muistuttaa siitä, että, että sä voit hakea tukea myös nimenomaan muilta ihmisiltä tässä kaikessa. Kiitos sulle. Kiitos, että, että olet sellainen kuin olet. Ja, ja, ja voi hyvin palata.